Olko ne missä? Lähtekö ne pois? Ei mitään. Ei näkö. Ei näkö nyt tätä. Tätä ei liikettä. Mennään tästä ohi. Valkoinen kometti tankkaa. Kyllä. Tiedän. Aha. Osoitti tarkkarilla sinne. Pispo. No siinä ei kauaa kestänyt. Ei, otetaan otetaan se kommentti. Tulee sisään. Kädet nyt ylös. Apuja tähän poliisin kanssa. Katoppa selän taakse, katoppa selän taakse, katso selän taakse. Kädet ylös. Kädet ylös. Vähän pitää sen tuolla. Älä edes syyitä. Sitä helvettiin, että näin paljon tuli. Niin. Äläpä muuta virka. Mitä helvettiä? Mistä tätä näin paljon on tullut? Yhtäkkiä tätä oli yksi sen jälkeen oli vähän enemmän. Niin. Missä sulla on radio täällä? Joo, tossa liivissä. Ota sun ton puhelimenkki, sori pois. Joo. Joo. Vielä vaan ne kädet yllällä. Konstaapeli hyppää kyytti. Kyyt. Ja yhtään et painelle mitään nappuloita sinne. Joo, en paine. Ottakaa kaverit kyytti ja sit mennään. Kaveri VSTR:ssä oot kuullut. Oho, täältä otettu tota trackeri pois. On. Hyvä, uff. VSTR:n mahtuus on tulla takana ton. Kuka kuulolla? No niin, ota se VSTR ajo ja ajat tänne tuunamo, että nyt välittömästi. Mulla ei oo VSTR. Oho, sillä se hätäänoppi pois. VSTR on pankki, ei vaan. Vara! Kyytiin nyt! Ja poliisi! Kyytiin nyt niitä Tuunamon kavereita. Tässä näin. Neljäs eskä, minäkin pääsin auto. No niin, ja kaikki pois. VSTR on tuolla, ei vaatekaupan takana, vaan tossa sen seuraavan rakennuksen takana. Ehkä ollaan vaan hiljaa. Sitten pois. Minä haen sen. Mä en nyt ymmärrä. Laske vaan kädet. Vaan puhelinta, etkä mitään muuta. Ei, me saatiin laittaa kaappiin ja niin. Oli hyvä. Eikö sulla tekis tota mielipainoa tuota punaista isona? Ei, ei te kenenkään mielipainoa sitä. Meillä mitään mun siltä arvottiin alettaa. No, aivan rauhassa. Ei oo mitään hätää. Ja sitten silleen porukka nyt kuulolla. Kaikki autoihin. Jos jotakin seuraa poliisi, niin ajaa muualle. Jos ketään ei seuraa poliisi, niin majakan taakse lähtee se satanan hiekkatie. Niin lähettään sinne. Köytyy tästä. Siellä varmasti päästään puhumalla pois. Joo. Näet sinä meet? En, missä te olette. Tai no. Jollain on saa tarkka. Me ollaan täällä majakan takana, mikä on tää... Sä olit hyvä, ja. ...saarje tai tämmönen niinku... ...poukamani. Mulla on paha aavistus tästä tyyppiä oltu. Että majakasta vähän ei tiedä. Nyt tais tulla. Vaan meille päin, niin siitä. Okei, vittu. Minä laitan sulle vaikka lokaation. Joo, mä kattelen kumpa vaan. Ei joudut tommosilla. Raksavaatteissa. Mä olisin edes halunnut kuolla työvaatteita. Mä olen tullut mäkin, mutta... peikkimatatkin kohta, tai sitten noin tappaa meitä. Ei oo kauniin. Okei, no niin, radio ei ole. Muutakkaan vasta siinä vaiheessa, jos ootte jäämässä kiinni, ja voiko sammuttakaa radiot sitten siinä kohti, jos ootte jäämässä kiinni. Ootteko te minun autolla vai millä te ootte? Kyllä sinun autolla. No niin. Ja plus, että olisiko järkevintä mulla hypätä helvettiin kyvistä, kun mulla on se ase. Ois, jos pystyt tekemään se sille lennosta, niin on. Joo. Te olette molemmat Tuunamon kavereita. Kyllä vain. Noniin. Joo, ollaan alla. Nyt sitten tosiaan, ihan helvetin rehellisiä vastauksia. Nyt, oli se menne tuohon kaverin viereen ja se ei kuuntele tätä hommaa ollenkaan. Asia kunnossa. Kauvoja mennä. Mahdollisimman kauas kyllä läheistä. Juu. Rilli, ettekä te palauttele meitä?
Tiedättekö mistä asiasta me tykkään yhtä? Mä kiinni nyt ei asia mitään ideoita. Siitä, että minua kusetetaan. Kyllä. Ei saatana. Yllätys. Joo. Niin. Onko teillä nyt tässä vaiheessa jotain kerrottavaa? Mitä kuuluu? Ei minä sitä Olu. Kysynyt, kun minä kysyin, että onko teillä nyt jotain kerrottavaa tässä koti? Nyt sitten niin kuin ihan oikeasti rehellisiä vastauksia. Mulla ei nyt ole oikeasti humoriteoria yhtään. Sanotaanko näin, että... Kake sä ehkä... Mitäs on vielä vähän parempi? Nyt on nimittäin semmonen hetki, että milloin nyt pitää ruveta juttelemaan, eikä silleen, että nyt ei nimittäin kauhean mukavasti jutella. Mistä te haluatte tietää? No sinä kyllä tiedät, mistä nyt on puhe. Niin ala kertoa, mitä tiedät. Just sulla kaveri sanoi, että sinä tiedät, niin nyt ala laulaa. Joo, niin. Tosi, niin. Niin. Niin miten sinä nyt tällä kävi? Taitaa olla nyt se kaupi, niin. Juttu. Niin, miten sinä nyt silleen kävi? Kerrotko meille siitä koko tarina. Niin. Alahan laulaa. Mikä vittu siinä oli ajatuksena? Niin. Siinä nyt ihan tarkempaa viisasta ajattelua ehkä ollut. Niin, siltä se vähän vaikuttikin. Tiettääks Jape siitä? Tietää. Niin. Ollaan Japen kanssa kyllä keskusteltu asiasta. Antoiko Japahin hyväksynnä sille teidän tekoselle? Siis siitä jouduttiin kyllä vastuu kantamaan ja... Pitääkö Jape siitä mitään? Tietää. Mut Jape ei ollut ilmeisesti itse mukana siinä, että te kerrotte vasta jälkeen. Ei ollut mukana. Niin. Jape sanoo meille, ettei se tiedä sitä mitään, jos oottekin tehnyt jotain. Niin. Niin, minua kiinnostaa nyt se vaan yksi vitun asia, että miksi? No tota... Tuo PF on meidän. Siinähän sitten... Siinä hölmöyksiä tehtiin ja ajateltiin, että jos vähän sekoittaa tota... Keskimaan meininkejä ja... Miksi te haluatte sekoittaa sitten Keskimaan meininkejä, kun te itse olette Keskimaata? Minä ymmärtäisin, jos te olette etelästä, mutta te olette itse Keskimaata, niin mitä vittua te oikein teette? Niin, olitteko te jutellut tuon Lostamisen kanssa sitten yhtään? Juteltiin jonkun verran. Tiettääks ne jotakin tästä? Ihan, ootteko tämmönen vitun keltanokkia, jos te ette tiedä mikä Keskimaa eteläväli on? Niin, olitteko te yhtään jutellut tota heijakaan, että mitä meillä oli ollut päällä tai mitä me oltiin puhuttu tai... Ei. No niin, ollaanhan kerrottu, mitä te olette puhunut. Niin, meillähän taisi olla vähän semmoset pinkertävät vaatteet niin päällä, niin tota... Ja sitten yritettiin vähän sen tuonne etelääpäin laittaa tota vähän viha koko Keskimaan porukolta, että siinä nyt te oli vähän sitten, ehkä saatettiin vähän esittää Groven puolta, mutta... Elikkä Losti oli mukana tässä keississä? Ei ollut mukana, se ei ollut millään keisistä tavalla. Jälkeenpäin kyllä. Okei. Miksi me saadaan tietää tästä hommasta vasta nyt, kun otetaan teidät kiinni? No tota, ideahan siis oli, että jätetään asia tuohon, että mietittiin, että parempi, että siitä enempää keskustella ja... Mites vedettiinkö me teidän kaupasta rahaa nyt, kun meillä olisi ollut siihen mahdollisuus? Vedettiinkö? Ette vetänyt. Niin. Mitäs te teette? Pöllittiinkö me teiltä jotakin nyt, kun teiltä otettiin kiinni? Ei pöllitty. Ette pöllinyt, ei. Niin. Te olette Keskimaan ukkoja ja te yritätte saada meitä etelän kimppuun. Miksi? Mikä vitun järki siinä on? Jos teillä on etelän kanssa jotakin riittää ja sieltä tulee useampi jengi teidän kimppuun. Minun on pitänyt tuunnamon persettä aika vitun kauan. Niin minua ei vittu kiinnosta ihan hirveästi katella tämmöistä satanaa takinkäytötemppu. Vittu, silloin kun sinä olit orastava kutina satana isäs palleissa, niin me vittu oltiin tuunnamon, kun sä pietti jo silloin yhtä. Kyllä. Niin tämmöstä hommaa niin ei ihan oikeesti, ei katsota vittu yhtä. Mitä sinä epäilet, jos minä pyytäisin jotain muita Keskimallin jengiä, enkä puhu nyt Lostista, pyytäisin tähän, niin mitä ne olis mieltä tästä? Eivät varmaan tykkäisi. Niin, ei varmasti tykkäisi. Ja tiedätkö, miten helvetin hankalaa teille tulee pitää jotain helvetin autopajaa tuossa Keskimassa, jos työ aloitatte suuttututtamaan vittu Keskimaan jengejä? Ettekö te vittu saatanan apinat tajua yhtään? Teillä tulee ihan vitun hankalaa. Meidän ei tarvi vittu, jos meistä siltä tuntuu. Kyllä meillä rahaa on.
Miten käskikö Jape teitä laittaa tähän hommaan? Ei käskenyt, että tää oli ihan meidän. Te sooloilitte ja kerrottu Japeille jälkeenpäin. Kyllä Jape ties jotain, että me mennään jotain riehumaan, mutta me ei tasan tarkkaan kerrottu mitään. Niin, okay. Me en oikein ymmärrä. Mulla ei vittu riitä logiikka tuohon, että hei, vittu aina keskimassa on pidetty yhtä. Me oon yrittänyt niitä välejä pitää aika helvetin paljon yllä. Ihan kaikkien kanssa. Siihen, että ei tarvi keskimassa sotia keskenään. Ja työmette vittuja, teette jotain tuommoista saatanan typerää, että myö lähettää vittu etelään riehumaan jottekin eteläläisten kanssa. Jos teillä on etelän kanssa jotakin ongelmia, työ tarvitte apua siinä, niin vittu kertokkaa, ei te tarvi tällä tavalla niitä hoittaa, niitä juttuja. Niin, siis siinä oli vähän käsite enemmän semmoista pikku pränkistä, joka olisi kyllä keskeytynyt ihan pikku pränkki. Tiedätkö, että paljon vittu ihmishenki maksaa, saatana? Pikku pränkki. Ei ole mikään vittu siinä, että ruvetaan vittu räiskimään täällä. Saatika se, että siihen tulee vittu joku etelä-keskimaasota. Me on vittu nähnyt niitä keskimaa- ja etelätoureja. Ne ei ole mitään ihan vittu pikkusotia. Siellä kun alkaa 50 ukkoa vittu keskenään rätkyttämään toisiaan, niin se et ole vittu ollut niissä mukana. Minä olen ollut. Se on vittu semmonen saatana sirkus, että sinne ei mene poliisitkaan saatana sekka. Anna töihin kepsi. Jos et tiedä mikä vittu on keskimaan tour, niin vittu kato vittu vaikka YouTubesta joku vilinki siitä vaikka. Siis, perkele. Joo, kyllä minä tiedän, kyllä minä tiedän. Niin, sitäkö sinä haluat? En. Kuka tänne tulla? Minä. Kuka teillä on Japen rinnalla sinne pitää firmaa yllä, vai pitääks Jape yksi? On teillä joku varakossi siinä? Jape pitää niin, pöytäisi joku... yksi. On siellä Petteri, mutta se nyt on vähän yksi vitu paille. Siis Salomaan Petteri vai? No minä olen sen sukunimeä muista, mutta vanha Petteri on ollut pitkään kyllä. Se on Salomaan Petteri. Salomaan Petteri ja Jape on siellä ja... Ne antaa tehdä touhuta ihan mitä haluatte. Mä en tiedä Petteristä, se nyt ei siellä hirveesti hoida asioita. Niin, mutta näitä jätkiä, mitä me tiedetään aiemmin, ja ne hyväksyy tämän kaiken, mitä te touhuatte vai? Ei hyväksy. Asiasta on keskusteltu, ollaan sovittu, että tämmöstä ei enää. Ei olla toteutettukaan, eikä tulla toteuttaa. En mitään ihan hirveesti luota tuohon, kun tää on jo toinen kerta. Kävitte sellaisen sointukäskiteitä tulee, niin sieltä tulee koko saatanan Tuudemon porukkeen Sakari Hautamäki. No siinä nyt oli syynä ihan se, että te olette... Joo, ei siinä mitään väliä, mutta teillä jengi. Ymmärrättekö te nyt, että miten paljon te olette mulle aiheuttanut paskaa tässä? Kyllähän me ymmärretään. Niin. Mitä sinä tekisit minun tilanteessa? Sulle? Jos vaihdettais osia. Minä olisin siinä käsiraudassa, sinä olisit tässä. Mitä sinä tekisit? En minä tiedä, mä olisin... Olisin vähän ehkä sanotaan, en tiedä. En varmaan mitään kovin viisasta. Niin. Mitä sinä oletat nyt, että minä teen teidän? Uskin mitään kovin viisasta. Katsotaan, Jape soittaa. Me käytiin Japeelle juttelemasta, että se kirkkaan silmin mielessä nyt ihan noista. Totta kai se nyt puolustaa totta kai sille omia, mutta me ollaan kyllä aivan valmiina siitä korvaamassa ennen muuta. Se korvaa tietenkään sitä luoton menetystä taikka sitä, että ollaan petetty keskimaan porukkaa. Haluan lyö maski päähän, tuolla on kuitenkin tuo poliisi vedetty se mitä sen jälkeenpäin. Eikö tästä kolmas äijä, joka oli tietää minun kanssa vähän. Mites menee? Tässä Hännin ei ollut mukana. Ei, tässä mitään ihmeitä. Saata. Joo, siitä oli aikaisemmin puhetta siitä kaappikeissistä, kun jotkut kävi vetämässä meidän kaappiin. Niin olitteko te? En kommentoi. Niin. No ei, minä tiedän, että te olitte.
Vai niin. Mulla on tässä teidän kaverit kiinni ja tässä nyt ollaan keskusteltu aika vakavasti asioista. No, ootko tyytynyt ihan niinku kaiken asiasta vai? No sen verran, että ilmeisesti sinun hyväksyntää tälle keikalle ei ollut. No, elikkä se vissi tietää jo kaiken, juu. Asiahan meni silleen, että ei antanut hyväksyntää missään kohtaa, kun siinä kohtaa, kun he lähtivät sitten piasta. Mä ajattelin, että kenen sulla mä varmaan voin puhua sille suora, niin mä luulin alun perin, että lähtee vetämään jotain niin kuin, semmoista keikkaa. Niin kuin, Älä vastaa mitään, mulla on idea. Niin. Mä en siinä kohtaa mitään tiennyt sitä asiasta, sitten mä kuulin vaan jälkeenpäin, että silloin kun tavallaan sitä ruvettiin tavallaan tutkimaan, mut purivat rupis tutkimaan sitä hommaa, niin mä silloin sain selville vasta, että okei, että on ikään kuin vetämässä jotain tommosia settejä. Sitä mä puhuin niille ukkoille ja sanoin, että vittiin aika pitkä puhuttelu niille, että hei, äijät nyt ettei enää vittu tommosia hommia vittu hoja, että ja toivon, että ei ole enää. Kysymys siitä, että pystyt sinä pitämään omaa henkilökunnan kurissa vai pitääkö meidän pitää nää kurissa? Ollu. Mutta minä soitan sulle kohta, niin pysy puhelimen äänellä. Että meiltä yksi äijä hakee, käskä se mennä Keskimaan tallille, meiltä yksi äijä hakee sen sieltä tänne. Okei, okay, selvä, tehdään tällä. Jos sillä on näyttää sen työntekijä tärkeitä, se kyttää, sano Jiille. Noniin. Jos sinä haluat tämän tilanteen jollain tavalla pelastaa, sinä luotat meikäläisen, sinä olet Keskimaan tallilla 5 minuutin päästä ja meillä tulee kaveri hakemaan sinut siitä. Sinä hyppäät sen kyyttiin ja tulet tänne. Jii, sulla on keikka. No, mä onnistuin juuri. No niin, 5 minuutin päästä Keskimaan tallilla. Moi. Moi. Menet Keskimaan tallille ja otat Japen siitä kyyttiä ja tulet takaisin tänne. Poliisi vai minä? Poliisi menee tuonne sen autonsa takapenkille siksi aikaa. Ja sitten meni joutuu myös. Okei, aloitat. Joo, laske vaan. Vittu Jape, minkä olet tänne tekemään. Ai minä. Sinä? No, miten se Jape meni noin niinku omasta mielestä? Niin. Jos nyt mietit, kuka on tästä kuoni saada ammut poliisien tuolla autossa, niin ihan sen takia on maski päässä. Mitä sun yleensä Keskimaasta, mitä Jape Keskimaasta yleensä sanoo? Et Keskimaasta pidetään yhtään. Niin. Mites tää nyt meni sitten? Alun perin ihan. Mä en oo missään kohtaa ketään sinne tommosiin hommiin käskyttänyt ja mulla alun perin ei ollut mitään tietoa. Juu, me saatiin se selville, mutta se on mä hyväksynyt sen kyllä. Minusta tuommoista tekemään, mä luulin, että he lähtevät käymään vaikka jotain pankkia ryöstämänsä tai menossa alueella. No ei sinussa ollut sitten miestä sen verran, että olisit tullut meikäläiselle soittajalle ja meikäläisen jutulle, että nyt kävi tälle vähän paskaisesti, että nyt kävi iso muka. Ei tullut vielä. Ei ollut. Joo. Miten kauan sä oot Jape Tuunnamalla ollut töissä? 2,5 2,5 vuotta? Kyllä. Niin. Kuinka monesti silloin, kun Etelän jengit teitä kiusas, kuinka monesti KM-yhdistystä ja KM-kauppa on tullut tätä jeessama? Ajattelin vuosi taaksepäin tätä asiaa. Monesti. Aika helvetin monta kertaa. Silloin kun teidän kaappi soi, me oltiin aina siellä auttamassa. Etelä antoi teille persepanoa, me tultiin aina auttamaan. Me ammuttiin siellä vittu enempi kuin meidän omilla tiluksilla melkein. Me pidettiin teidän puolia, niin me en oikein vittu helvetin hyvällä kattelen tätä yhtä. Et varmasti kyllä kattele, mutta niin. Tämmöstä samanlaista ei tule toistumaan ollenkaan uudelleen ja no nyt minä mietin vähän, että miten te nyt olette hyvittää tän homman. Paljon teiltä vietiin sillä kaupasta? En minä tiedä, muutama kymppi tonttia. Minä jo ehdotin sitä, että
Voi jo, minä voisin korvata sen, mitä sieltä kaapista ainakin vietiin. Ei se ole siitä rahasta nyt millään tavalla. Tietenkin sen periaatteenkin puolesta ihan mitä vain. Minä ymmärrän, että minäkin välillä hölmöilen. Mut mulla ei tulisi koskaan ikinä mieleen vittu lähteä vetämään kenenkään keskimaan saatika pohjoisessa olevan firman kaappia tyhjäksi. Ei samaa ikinä. Siellä vähän pyörii muuta. Ei, oliko mulla jäpeen semmonen ajatus tässä, ettei me saatais ikinä tietää? Että antais olla ja me ei saatais ikinä tietää, jatkettais normaalisti. Sulla oli semmonen ajatus, eiks niin? Jos Lukas on kertonut pitänyt sinun puolia sillä, että joudu enemmän kuin se, ja se on melkein kuullut. Mä kuulin jälkeenpäin sitä hommasta, ja sit mä oon tykännyt sitä, ja mä oon toivon vaan, että pysy vaan vituun. Tulee rauhallisesti, ja postille me korvattiin jo kaikki, ja sanomaan maksoin omasta bussista näitten hölmöllä. Niin, ja tää Lukaksen kautta sopinut, että KM-kaupalla ei puhuta siitä mitään. No, näin mä kuulin, ja ainakin tää Lukas oli näin sanonut, että... Niin, ja Lukas ei missään päättävässä valtuudessa, minkä vittu, miten vitun, minkä vitun takia se on sit Lostille jotenkin? Vai mikä oli? Eihän Lukas ole mikään pomo siinä Lostissa. Kun saatanan päässä. Eks Lukas tekee tämmösiä päätöksiä, vaikka se ei ole Lostin niinku päijällä päässä? Näin hän oli, kuulemma sanon. Kuka on Lostin pääjä? Kuka se on? Ei ole mitään tietoa. Kyllä siihen tiedän. Dönitz. Kyllä. Mä näin Dönitz. Mä pyörin niin paljon toi kaupunkin, mä tiiän. Kellään tehtä sen numero? Ei oo ainakaan mulla. Mä voin katsoa tosta näin. Mä teille sanoin, jos te ootte tästä joutunut monta kertaa. Jaha, mitä me ollaan tunnettu? Pari, 2,5 vuotta. Kyllä, kuinka monesti minä olen sinun luottamuksen pettänyt? Et sinä ehkä, mutta sinä aikoinaan, hyvin aikoinaan sinä voit sinut tuunamaan ovella. No, oli tuunamaan, mutta ei ollut muu omistuksessa ne. Niin, elikkä silloin kun olit Lostilla? Niin, silloin, niin, no, silloin se oli sitä toista aikaa. Kääriä sieltä tuli rivimiehen ja silloin sulla ei ollut mitään päätäntävaltaa siinä. Siis, mulla on semmonen yksi ehdotus tähän hommaan just ihan silleen, että... näin, jotka nyt on ollut tekemässä tämän, ihan tarkalleen tiedät, ketkä kaikki on siellä ollut mukana. Ja, jotka on tehnyt sen, niin ne korvaa teille sen, mitä nyt olette menettänyt siitä. Ja mä koitan pitää huoleen sitten, että ne ei tehdä tämmöstä samalla... Eihän se nyt jäpä ihan tuolla aikaa, että se räknyt porukkaa. Mistä sitten jää hevon vittuakaan, mitä ne menee tekemään? Tää menee... Mitä sä luulet, jos kaikki tekis tuolta vaan? Täällä, tiedättekö millä tavalla tätä menee? Tää menee sillä tavalla, että myö avataan teiltä raudat. Ei muuten yhtä avania, toistaista poliisilla. Me avataan teiltä raudat, myö viedään teille tuunamolle. Ja minä esitän toivomuksen. Jape tuopi mulle 40 tonnia, te saatte varmaan 20 jotakin tonnia siltä meidän kaapista. Meille on tullut ihan vitusti kustannuksia tästä, se 40 tonnia todellisuuteen riittäisi. Mutta jos te tuotte sen 40 tonnia kiltisti ilman, että minä en rupea teitä tässä kiristämään millään tavalla kiltisti ja myönnätte virheenne, niin asia on loppuun käsitelty. Ja sitten toinen ehto on se, että te ette puhu Lostille tästä yhtään ette mitään. Sillä me voidaan tää luottamus uudelleen korjata. Jätkiä lähtenyt tästä hommasta istuu poliisien kiristäjien niin. Meillä on ihan vitunmoinen duuni mennyt tässä. Te veisitte ensimmäinen kaapista rahat, me ollaan vittu selvitetty tätä viikotta hommaa. Elikkä te tuotte tai olette tuomatta sen 40 tonni, ei ole teidän firmassa iso rahaa. Mutta se, että se on mulle luottamuksen osoitus, se, että minä voin jälleen luottaa teihin ja ette puhu Lostille tästä mitään. Myö ollaan Lostin kavereita ampumassa, mutta myö käy vaan Lostin kanssa nimittäin aika helvetin tiukka keskustelu tästä samasta aiheesta. Asia kunnossa käy minulle. Se, että olette alkaneet suorilta ampumaan meitä silloin saatana. Kättä päälle.
Teillä on hyvä. Se mielestä, että tarvitsee tappaa, mitä tää satana yks on. Rille, mutta te olette kyllä käytte kalliiksi meidän firmalle. Sori, jopa. Minä maksan nämä. Miettikää ihan oikeesti nyt hökäle kaverit perkele, mitä tätä keskimossa tulee. Opetan tänne piimistä. Mä maksan tän kyllä. Katsotaan sun vaan. Mikä on tuossa? Siinä on tääkin okay, poikia. Ottaisitteko meitä maatilalle vastaan? Me ollaan vähän niinku sulle pakolaisia. Me pitäis vähän aikaa piilotella tuossa. Olisiko teillä tila? Voi vittu, me voi olla. Ootapas hetki. Voi hevo vittu. No. Kauanko tämä ei näyttää olla täällä? Ei, ei kauanko te menette olla täällä? Joku 15 tuntia pauttia ruoaisu. 15? No joo, tulkaa vaan. Niin, meitä tulkaa. Joo, moi. Maatilalle. Joo? Moi, onks kaikki hyvin? On. Joo, me pistettiin se poliisi menemään tonne poliisilaitokselle, jotta tuuna mun kaverit teki. Me tultiin tänne Jeppoon vähän sen aikaa maatilalle. Vittu, me tunnet autot. Maatilalle sinne Rantsille. Niin, niin. Mä piilotellaan täällä vähän aikaa. Mä tuun sinne. No niin, kiitos mua. Kuulen poliisi täällä. Kopteri, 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 poliisikopteri yläpuolella. Nyt pitkuun jätkät. Älä tuu. Poliisikopteri on meidän perässä. Mene pois, mene pois. Voitte, voitte. Mä pääsen kyllä seippiin tästä apparin paikalta, mutta onko sulla asetta mukana tai mitään muuta? Ei oo mitään mukana. Okei, elikkä se ei ole mikään muuta takaa. Firman keissi firmuoksen sakoon, mutta katsotaan, kokeillaan silleen, että päästäis hakkaan. Minä voin jäädä vaikka seuraavassa risteyksessä jalkapakolaisessa. Tähän paikka johonkin pois. Jes, kiitos. Moi. Tänne. Poliisit minun perässä. Niin jäi. Kopterista mulla ei ole mitään hietoa. Se, se on minun perässä. Herra ties siunaan vittu meikäläistä nyt tässä tilanteessa. Jos me tästä karkkuun pääsen, niin vittu mun vuosisadan rausko. Ei nimittäin tästä eli nyt tässä kopterilla jalkapatikassa pääsee karkkuun, niin on vitu in. Ja onhan siellä välkyt sitä vitu amatööri, pitäkkä ne vilkut viilus. Ajo valotti vielä varmaan päällä. Jaa, täällä poliisi meneekin nyt. Ei vitu vittu tää eskaloitu nyt ihan pituun pahasti. Mistä vitusta ne löyti meidät? Onko mulla mitään miten me ei voi pelastaa tästä tilanteesta? Siinä muuta vastuuta, kun se tuunaa muukkaan. Tai tuunaa muukkaan. Mä juoksen karkuun ja toi vitu poliisi osoittelee mun. Mutta vittu, missä sä oot? Yläkaupungissa. No missä siellä avattiarulla? Mä oon sairaan. Mä laitan keps. Laita asa. Tätä tietä juoksee pitkin. Eikö se mene jotenkin silleen, että ammu kytät ja pakene pohjoiseen? Menee. En kehtä siltä. No mulla on nimittäin. Onks sulla Elias mittaa mukana? Mulla ei oo mittaa mukana. No sitten mä en tullu sinne. Mulla on pystys. Mä en... Sinne tuli joku muukin poliisi partio. Oon viitos. Koita päästä karsin. Sitten kaikki. Onks se toinen partio? En mä tiedä, mistä ne vois olla syyttiä säkin. Jos jäät kiinni, niin varmaan lähden radioon. Varmaan takaa, jos te jää kiinni. Sitä vitusta tuo tuli. Ei oo vaan. Sammuta radioon, jos jäät kiinni. Jakko, mä saan kyydin täältä pois. Ei mitään. Joo. Sopi heitti jotain. Se vaan. Päähän kuuluu. No hei, come on! Pitää. Perka muovikus pussikin viepi saattana. No vittu käyhän jätki. Pistänyt päähän kuuluu. Vittu, että on niinku röyhkö jätkä meillä tässä nyt.
paljon onnistunut näillä sun huoneilla kikoilla, kun sä oot täällä autolla hetken, mä käyn juttelemassa mun kollegan kanssa. Mä käypä kipaa. Mennä tänne. Pistetäänkö palaamaan? Ei mielellään. Niin, mitäs me tehdään tässä tilanteessa? Mitä sä haluat tehdä tässä tilanteessa? Annat mulle mun pyssyn te tarvikkeet takaisin ja lähettää vittuun tätä. Minä jatkan omaa reittiä, niin te jatkatte omaa reittiä, niin te tiedätte kuitenkin kuka minä olen. Se on vaan nyt kyse siitä, että haluatteko saada minut kiinni nyt, vai haluatteko saada kiinni minut myöhemmin? Ja ensi kerralla, kun Rosvola saat tulemaan jerrykannu ja sykkäri, niin se todennäköisesti otat ne pois. Sä pidät itseäsi panttivankina tässä vai? No kyllä. Tuo minä en saattanut tälleen tehdä joskus ennenkin. En tää tosin tälleen, mutta on hypännyt sillalta alas, niin miksi me itteni polttas? Ei mulla hirveesti ole menetettävää tässä elämässä ennen. Keskätkö mä tuu putkatilaan? Joo. Tää putkatilaan. Sen takia sä haluaisit itteäs vahingoittaa. Satuttaa. No, mulla nyt ei oikein tuu mieli toimi niin kuin pitäisi toimia. Kyllä, kun on tärkeä. Ei. Tää on sytkäri tuossa kädessä. Niin, meillä on kaksi vaihtoehtoa nyt tässä. Anna tullu. Joo, minä kerron. Tuo annatte mulle minun renssalit takaisin ja minä kävelen tältä pihalle vapaana miehenä. Työ saatte todennäköisesti meikäläisen kiinni myöhemmin, te tiedätte kuka minä olen. Työ laitte etsintäkulutuksen perään, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että tulee ruumiita nyt. Ja työ tiedätte, miltä se näyttää helvettiin oikeuden käsissä, että vanki poltti itsensä selli. Siinä ei ole kusessa enää meikäläinen siinä vasta, että siinä olette kusessa te. Että miltä näyttää. Joo. Ottaa totta. Jos semmoista kolmatta vaihtoehtoa on. Ei mulla oikein oo. Lähettää hoploppin pommin pomppimaan pomppulinnaa ja ollaan kaverilta. Ja siinä jos tykkää tota, niin että siellä petät itse panttivankin. No niin. Niin. Jos tiedätte meikäläisen historiaa yhtään, niin siellä näkyy, että se ei kovin kauan, kun minä hyppäsin viimeksi silloin alas yrittäen tappaa itseni, että tässä nyt ei hirveästi varmaan tarvitse todistella sitä, että onko minusta tekemään tämä vai ei. Testot, jos vihotaan semmoista kolmatta vaihtoehtoa, että tuota, nouset kumminkin pois sieltä bensaletäköstä, otat sen sytkärin pois, pääset huomattavasti pienemmällä tuomiolla ja sakoilla. Miksi me ei voi tehdä vaan sille, että me lähden vittuun tältä työt, että meikäläisen sen myöhemmin, mulla on vähän bisneksiä tänä iltana vielä oikein vähän kesken tässä. Nyt kannattaa nimittäin miettiä, miltä se näyttää, että jos te oikeudessa selittää, että joo, kyllä me tiedätte, että kuka se oli. Tuomari kysyy teiltä, että oliko teillä mahdollisuus ottaa se kiinni myöhemmin. Työ vastaa, että oli. Niin se tuomari kysyy teiltä sen jälkeen, että miksi te ette sitten vapauttanut sitä. Työ sanotte, että niin, kun me haluttiin se saada kiinni nyt. Kysyi, että oliko se nyt sen tilanteen pörtti. Niin miettikää nyt vittu keskenään. Tässä me käydään tuossa taempana vähän keskustelua. Ihan vittu käykkö minun puolesta keskenään. Älä polta itseäsi sillä lailla. Joo. Joo. Ollaan nyt valmiita, sulle on auto tulee. Ollaan valmiina, me jäädään tähän putkatiloihin. Sä yes. Pääset kulkemaan tonne. No katsotaan, että siellä tulee tauko kaikki. No. Tule vaikka meidän perässä. Sä pääset ja sinä on Raideni niin odottaa sut. No niin.
niin, minäpä lähdin tästä pohjoisen asemalta hatkaan. Tarvinkona jotakin. Saattaa olla tarvinkota kyytiä, nimittäin ne poliisit on ihan legit vittu kohta perässä. Laskemassa? Millä vitulla? Ai siis niin joo. Laskemassa ihan rinnit talous. Nyt meidän ei ottaa liikettä takana. Hyvä, se ei. Vain. Helvetin sassi jonnekin vaatekaupalle. Me haluamme käydä jossain uimassa, että sen näistä nämä paskat pois. Meikä ne sulta mitään? Vintake. Pari lipoista. Okay. Ne äkkäs ne poliisit meidät siitä, koska tota, meillä oli se saatana sama ajoneuvo, mitä meillä oli sillä saatanan tuunaamolla. Silleen ne oli perässä. Halo, onks täällä muita kuulolla? On. Poliisit äkkäs meidät siitä, koska meillä oli sama ajoneuvo kuin tuunaamolla ja se Mustangin näkisi. Meni muuten joku aika yläpuolella. Joo, tuunaamo jäi tänne kysymyksessä. Ja Ronin niin kuin millä ei tavalla? Sille, ei. Mä selitän tässä autossa. No. Siis sehän meni juttelemaan siis niin, niin se sanoi poliiseille vaan, että tota, kun se huoksas meidät, niin se sanoi sille poliisille, että täällä nyt on jotakin outoja tyyppejä katolla. En mä sitä meinannut, vaan sit kun mä jäätin kiinni, niin se meni sen poliisin kanssa sille. Joo, en mä viitte tässä sanoa mitään, että mennään tuonne kauemmas. Aa. No joo. No niin justiis.